Joo, pitkästä aikaa. Possu junassa. Oho, se pamahti oikein kunnolla. Pitkästä aikaa possu junassa ja ollaan nyt Luxemburgin pääkaupungissa Luxemburgissa. Ja tää onkin mielenkiintoinen. Ei ollut mitenkään tarkoitus tämmöiseen junaan kyytiin lähteä, mutta nyt on jo tullut selväksi. Tää on sen verran mäkistä paikkaa, että ei tätä kyllä pirukaan kävele. Me ollaan Bock Casematesin kohdalla. Se on tärkein nähtävyys täällä Luxemburgissa, mutta katsotaan se vähän myöhemmin, kun kerran näin hyvin kävi, että tähän päästiin. Mutta mitä sulle tulee mieleen Luxemburgista? Varmaan samaa aika paljon kuin mullakin, eli ei yhtään mitään, paitsi siellä on varmaan kaikki niin ihanan kallista. Tuossa kun ajeltiin tänne päin, niin täytyy sanoa, että ei kaikki ainakaan tässä vaiheessa vielä ole kallista. Bensa oli euro 55 ja 1 litra siihen rahaa irtoa. Täällä on semmoinen 100 000 asukasta koko maassa ja herttua on tällä hetkellä Henry. Henry lausutaan, sillä tää puhutaan paljon ranskaa, eli se on Henry. Katsotaas vähän näitä maisemia. Semmoinen ensipurasu tosiaan, tänne oli helppo tulla tietoon ihan viimeisen päälle. Kaikki infrastruktuuri, kaikki on aivan viimeisen päälle. Ja täällä täytyy sanoa, että julkinen liikennehän täällä Luxemburgissa on ilman, ei maksa yhtään mitään, mutta sama ei voi sanoa tästä possujunasta, nimittäin possujuna maksoi 14,50 € per nuppi. On täällä kyllä siistiä ja kaunista. Siinä on jonkunnäköinen kanaali. Luxemburgissahan puhutaan ranskaa ja saksaa ja sitten on vielä Luxemburgin kieli, mutta se on kuulemma niin vaikea, että ei oikein luxemburilaisetkaan sitä tahdo hallita. Ja nyt kun mä funtsin, että miten tätä pitäisi niin kun katsoa tätä tämmöistä maata. Tää on kuitenkin EU-maa, yksi pienimpiä EU-maita. Minkälainen se lähestymiskulma pitäisi olla? Olisiko se historia? Täällähän on merkittävä historia Luxemburgin. Täällä on tapeltu niin maan pirusteellisesti. Esimerkiksi just toimista lähdettiin, niin espanjalaiset oli rakentanut noin katakompit sinne, että pohjoistellaan. Tätä kutsutaan vähän niin kuin, tai kutsuttiin pohjoisen Gibraltariksi, eli etelässä oli Gibraltari suojelemassa espanjalaisia ja sitten tällä puolella sama laulu, sotaisa ollut meininki, niin mä ajattelin, että jos katsoisi tätä vähän historian puolelta, niin se mikä nyt on jo tullut niin kuin ihan selkeästi nähtäviksi, niin ei täällä ole ketään ihmisiä, ei missään, ikkunat kaikki kiinni, todella, todella vähän ihmisiä. Mä oon varmaan pakkautunut yhteen ja samaan paikkaan. Sisäpuolelle rakennettu kaikenlaista, niin onkin toinen juttu. Täällä on sellaisia jänniä juttuja, että esimerkiksi vuonna 1979 niin kiellettiin tilastoimasta uskontoja, eli paljonko uskontoja, niin kuin, mihin ihmiset uskoo täällä maassa. Mutta vuonna 2010 on kuitenkin julkaistu tilasto, että reipas 70% on kristiuskoa harrastavaa porukkaa. Katos, kun meneekin aika jännäs paikassa. Siellä vähän näkyykin niitä tunnelita, mitä nytkin on kaupunkiin puolustettu. Niitä on yli 20 kilometriä kaiken kaikkiaan. Ja se säilyi tosiaan, vaikka vallottaja tuli ja meni, niin toi alue säilyi.
ihaninä ahtaat pienet kadut. Edelleen vaan silmille pistävää se, että kaikki luukut on kiinni. Moni on saattanut miettiä, mitä ihmeen porukkaa täällä Luxemburgissa asuu ja mistä se oikein niin kuuluisa. Se on nyt kuuluisa varmaan sit Kourin rahoista 90-luvulla, kun muutama 100 miljoonaa katosi jonnekin ja ilmeisesti ne täällä Luxemburgissa ainakin pyörähti. Tää oli kuuluisa yritysten satama. Täällä pidettiin noita pankkitietoja kovin salassa, niitä ei luovutettu mihinkään, mutta ne ajat on muuttunut tuossa 2010. EU puristi sen verran kovin ja sanoi, että jos te haluatte kuulua tähän liittoon, niin te alatte hiukan toimimaan samalla säännöllä kuin muutkin. Siinä menee pieni kanaali läpi Luxemburgiin. Että semmoinen pieni maine täällä on tästä pankkitoiminnasta, mutta se ei ole enää niinkään voimassa. Sitten tietysti tuo hintataso, niin kuin sanottu, että täällä pidetään kalliina paikkoja, mutta täällä on taksat, eli verot sen verran pienet, että täällä on tuommoiset perusjutut paljon halvempia. Ja sen takia täällä on mielenkiintoinen tilasto, mä aina tykkään katsoa noita tilastoja, niin luxemburilaiset käytti, oliko se 2012 jotain semmoista tehty tutkimuksen mukaan, maailman toisiksi eniten viinaa. Ja mä jäin miettimään, että ei helvetti, että ei se voi millään olla mahdollista. Että sen tutkimuksen mukaan Uganda veti eniten ja luxemburilaiset tuli kakkoseksi. Täällä nämä naapurimaat, eli Ranskat ja Saksat ja nämä, niin nämähän tulee täältä hakemaan samalla tavalla kuin suomalaiset hakee Virosta, tai kohta voi sanoa jo haki Virosta viinaa, niin ne tulee täältä hakemaan ja se nostaa tietysti alkoholia kulutusta noissa tilastoissa valtavasti, että ei nää niin juoppoja sit kuitenkaan oo. Luxemburg itsenäistyi 1866, eli on verrattain vanha maa, vaikka nyt Suomen sinne oli jo 50 vuotta välissä Suomeenkin. Ja tää on hauska juttu, että Suomessahan sanotaan aina lätkäleijonat, ja hyvä, että sanotaan. Sitten on tullut jonkunnäköinen kansalliseläin Suomelle, mutta täällä Luxemburgissa se on ihan oikeasti kansalliseläin, se leijona. Ja mä tuossa yritin aamulla hotellista kysyä, että onko täällä sitten leijoninessa, että ei ole koskaan ollutkaan. Mä kysyin, että mistä tämä sitten tämä teidän kansalliseläin juttu tulee, niin joku on vaan keksinyt. Ei hän sitä keksiä kuulemma tuntenut, että sitten on sen verran paljon aikaa, minkä mä ymmärränkin, ettei tuntunut. No mä kysyin sitten respalta, että onks tää nyt sitten kallis maa? Ja se sanoi, no tässä on sulle lasku. Hotellihuone oli 120 euroa tasan. Mut se mikä teki erikoiseksi, niin aamupala oli 50. Eli kyllä täällä ainakin ruoasta maksetaan. Siellä sai tehdä tosin itse vohvelin. Olikin muuten tosi hyvä, kun itse tekee vohvelin, se on aamulla ihan parasta. Parasta. Jatketaan matkaa. Mikäs silta se siellä on? Jyrkkää nousua. Suomalaisille varmaan kaikkein tutuin asia Luxemburgista on kuitenkin Bernard Massan VL Excursion Brut kuohuviini. Se oli nimittäin vuosia Finnairin lennolla tarjoamassa kumppa ja löysi tiensä sitäkin kautta moniin suomalaisiin kuplahetkiä. Kyllä siellä lennolla monta kuplahetkeä on vietettykin, mutta Finnairi tosiaan sitä tarjoili. Ja tästä ne Kasemates. Lausutaanko se Casemates vai Casemates, miten se nyt lausutaankin? Tämä on nyt joka tapauksessa tärkein nähtävyys täällä Luxemburgissa. Nämä on 1650. Siellä on kaivettu esille ja pysynyt tämmöiset vartio. No ei nämä nyt juoksuhautoja, mutta jotain sinne päin. Ja täällä löytyy sitten vähän maalasta juttua. Kato taas. Liput näyttäisi olevan
10 €. Noin. Tostas kannataan 10 € tikettiä ja sit vaan katsomaan näitä puolustusasemia. Tässä onkin näköjään jonkunnäköinen pienoiskoossa oleva, minkälainen se on ollut. Eli täällä on tarkoitus nyt, kun täältä mereltä päin tuli kaiken näköistä paskiasta, niin ne on tarkoitus pitää loitolla tuolla. Tossa oli tietysti järkyttävän jyrkät noin nousutkin, mitkä jo tossa nähtiinkin possujunnan kyydissä, niin se piteli noita turhimpia tai kovimpia rettelöitsejä ulkopuolella jo. Täällä on aika fressi ilma. Sen verran täytyy kyllä sanoa, että jos olet huono jalkanen tai huono hampanen, niin täällä alkaa olla kyllä aika vaikeuksia sun liikkua. Ja varsinkin jos olet pyörätuolilla, niin sun kannattaa melkein skipata tai pistät sitten jonkun kantamaan sua. Täällä on muuten hauska kuulla, että Saksa. Ei, joka kautta. Huutaa niin hemmetistä. Niin, täällähän on muuten hauska tosta kielestä vielä. Kato, on nämä aika hienot. Älä muuten pudota please sitä kameraa sinne. Sinne on joku tiputtanut jo meinaa lippussa. Niin, täällähän kun Suomessa nuristaa aina tuosta ruotsinkielisyydestä, että onks pakko ruotsia opiskella, miksi on pakko, niin näillähän on semmonen, että näin joutuu vetelemään alakoulut saksaksi ja yläkoulut ranskaksi. Ja sit niillä on tosiaan se Luxemburgin kielikin, niin täällä sitä vasta narina ja marina aihetta olisi. Ja nää on näitähän on entisöity aika pieteetillä ja huolella tietenkin. Ja tää on niinku, nyt ainakin tässä kohtaa jo tosi tyylikkään näköistä meininkiä. Varo, ettet kaadu. Aika jyrkät portaat meinaa. Mennään vaikka tästä. Tää näissä on aina tää turistirysä, kun odotellaan ja ihmetellään ja ihmetellään. Ja sit ottaa vaan kuva. Ja sit täältä. Kuvitelkaa nyt ittenne joku ruutitussari kädessä tää odottamassa, että ei saakeli, koska espanjalaiset tulee tussauta varmaan, niin täällä se puolustus on tapahtunut. Kyllä tää niinku voi jotenkin aistia sen, että on ihmetelty. Katos, täällä on joku tähystyslukku kanssa. Joka suuntaan nähtävyydet on mahtavat tonne. Tästähän ei ole pitkä matka tuohon Mosellin laaksokaan. Eikö se ole upean näköistä? On kerta kaikkiaan. Täällä on sitten joku oikein. Sen ajan äijät oli ilmeisesti inan verran matalampia. Katsotaas, mistä täältä pääsee. Silloin soihdut vaan valaissut tätä touhua, joo. Ja tätä kyllä sitten jatkuu ja jatkuu. Tää on siis Luxemburghan Unesco maailmanperintökohde ja nyt kun näitä tsiigaa, niin ei se kyllä mikään ihme ole. Katsotaas minne suuntaan täällä näkyy. Joo, ja katos mikä tuolla on. Nosturi. Se on vanha sanonta, että jos sä näet nostureja paljon viistämässä, niin se on sitten vaurauden merkki. Luxemburghan on heittämällä maailman vauraampia maita, jos BKT, eli bruttokansantuotetta mitata. Sinnekin on jotain koloa, kato, siellä on varmaan joku äijä ihmetellyt. Antanut ajan kulua ja odottaa, että koska joku sotilas tulee, niin mä hiukan tinttaan sitä täältä. Ja sit mennään eteenpäin. Tämmösen kuumaa keli, niin tää on aika ihana vilvoittautumishetkikin. Ajattelin silloin 1600-luvulla, kun näitä on ruvettu kaivamaan. Siinä on voinut kuule
Joo, voinut tulla äitiä, ikävä. Silloin ei nimittäin mitään kauhean kehittynyt Poria ollut, niin se on käsipelillä nuijittava vaan. Kato, ja täällä on sitten tykkikin, joo. Katsotaan vähän miltä se näyttää. Joo, kyllä se ihan aikalaiselta näyttää. Tässä oli tietenkin hyvä puoli se, että sulla oli tykki. Huono puoli, että sitä oli piruhidas ladata ja se oli aika epätarkka. Mutta tietenkin kun tuommoisella kuulalla nussautti edes lähemmäs vastustajaa, niin kyllä se semmoista kauhusekaista tunnetta herätti. Ja täältä päin nähdään sitten kaupunki hiukan toisessa valossa. Tuossa on tuo hieno silta ja moderneja rakennuksia tuolla etuoikealla. Joku oli kirjoittanut Google-arvosteluihin, että ei siellä ollut kuin tykki. Ja hän oli antanut 2 tähteä, kun ei ollut kuin tykkiä. Kyllä mun nyt täytyy sanoa kaikille, että ketkä tänne Luxemburgiin tulee, tähän ei ole semmoinen paikka, että tänne niin kuin lähtemällä lähtisi aamuun herää, että hei, mä lähdenkin lomareissulla Luxemburgiin, niin tämä ei semmoinen paikka ole, mutta jos sä tänne tuut, niin tulet nyt ihmeessä katsomaan pelkkää tykkiä. Ihmisillä on lähtenyt hiukan lapasesta nuo Google-arvostelutkin, kun mikään ei kun tavallaan riitä, jos se rouva ei muista, niin mikä nimi on, niin kaivaa sitten vaikka tämmöiset katakombit joskus, niin sitten voisi sanoa, että eihän sulla ole siellä mitään siellä katakombeissa. Mutta on tämä ilman muuta näkemisen arvoinen paikka. Että tänne oikeasti ne sotilaat on mennyt. Ja täällä on sitten, onko sulla, joo. Ja täällä on sitten toisenlainen tykki. Tää on tämmönen enempi tussarimallinen. Ja tässä on kans lataaminen kestänyt pirun kauan. Ja siinä on muuten piirretty kuva, että älä istu tykin päällä. Äläkä myöskään kanna sitä näistä kahvoista. Mun on pakko myöntää, että mä oon eksynyt. Ai sä oot eksynyt. Ja mun on pakko myöntää, että joku on käyttänyt tätä roskiksena. Okay, se on ihan täynnä roskaa. Joo. Nyt tolkun tusauttaisi, niin sitten tulisi pureen jenkki. Jaha, täältä onkin upeat maisemat. Kato, pientä vesiputousta ja on muuten hieno. Siellä junat töräyttelee. Tää on senkin takia kiva, että näkee joka puolelta tätä kaupunkia. Ja sitten tietenkin reissun pakollinen kirkkokäynti. Se täällä on kiva, että vaikka toki tässä nyt kuvissa näkyy että turisteja, mutta älkää käsittäkö väärin. Se ei ole se haitta, täällä ei mitenkään paljon turisteja ole, vaan nämä helvetimoiset ylämäet. Mennään katsoa tuonne. Espanjalaisia, joo. Tämä on siis Saint-Michelin. Ei Saint-Michelin tähden ravintoa, kun Saint-Michelin kirkko. Joo. Pitkästä aikaa muuta ensimmäisiä kirkkoja, mihin pääsi ilmaiseksi. Huudotaan vähän. Mut on hieno taas. Mennään katsomaan. Eikö se ole aika makea? Ei ollut. Se on just, mutta kyllä ne yleensä kaikennäköistä porukkaa haudattu tänne kirkon penkereille. Siellä on kans kauniit urut. Se oli pakollinen kirkkokierros. Tässähän kivoja paarejakin. Sitten kun täällä tietysti yrittää taikoa jotain tekemistä kovasti lilliputtivaltio Luxemburgissa, niin nämä nyt on yhdet nämä henkeä salpaavat maisemat. Kato, siinä on joku vuodelta jotain. Porche Age, Hospital Militaire, sotamuseo näkyy siellä suoraan edes.
missä on se kirkon torni, niin siitä oikealle. Ja joo, tässä on niin kuin 1868 otettu tämä valokuva. Yllättävän tarkkaa siihen aikaan saatu kuvia, hä? Mutta huomaatko, mitä samaa tässä kuvassa ja tämän päivän, eli melkein parisataa vuotta jälkeenpäin otetussa kuvassa on? No meillä on ainakin silta. Se on silta on tullut sinne tietenkin, mutta toinen on myös ei ristisielu, ei ihmisiä missään niin kuin ei ole nytkään. Missä nämä mahtaa kaikki olla? Ne on tietysti tekemästä pankkibisnettiä, mitä täällä kovasti harrastetaan. Silta on ainakin sama, mikä on ollut tuolla. Silta on sama, joo. Ja toi tötterö on sama. Toi silta on tuolla, joo. Se on otettu niin kuin noin. Hiukan kauempaa. Sitä ei ole ihan tässä samassa kohdassa. Ja sitten tietysti puut on kasvanut pirusti, mutta esimerkiksi tämä puu on saanut julman kohtalon. Se on kaadettu. Tällä on vähän eri asia kuin toisella Euroopan unionin lilliputtivaltiolla Andoralle. Tänne on jätetty paljon enempi tätä vihreätä. Siellä on lähinnä yksi osa vaan vihreätä, mutta täällä on niin kuin aika paljon. Tämä on tämmöinen luonnon kaunis mukulakivi hässäkkä. Liikenne täällä Luxemburgissa ja täytyy sanoa nyt ensimmäisten muutaman tunnin ajelujen jälkeen niin hyvin sujuu. Autoja ei juurikaan missään ole, mutta se on myöskin synonyymi sille, että kun ei ole auto juurikaan missään, niin ei ole myöskään parkkipaikkoja. Täällä on hyvä varautua kyllä kävelemään sitten ja aika pitkiäkin pätkiä ja jyrkkiä nousuja täällä on joka puolella. Nyt on tarkoitus mennä Grand Dual linnaa vähän morjestamaan. Siellä on semmoinen juttu, että siellä saattaa meidän suurvisiiri päästää sisälle tänään. Se on auki heinä ja elokuut. Katsotaan, jos päästään sinne nyt tutustumaan. Se olisi mielenkiintoista nähdä vähän, miten toi kuninkaallinen porukka asustelee. Siinä se on Grand Ducal, eli suurherttua palatsi. Siinä on itse asiassa kaksi rakennusta tuossa toi minusta katsottuna vasemmalla puolella, niin se on herttuan mesta, eli siellä hän hoitaa vaativia ja työntäitteisiä päiviä ja aina talvikuukaudet. Tässä pitäisi olla tosiaan heinä-elokuussa, tuonne pitäisi päästä visiteeraamaan, eli käymään kylässä, mutta ylläri, ukko on just kaupungissa ja laittanut lapun luukulle, että ei nyt tänään eikä huomenna, että heillä on jotkut kekkerit. Ja sitten siinä on government, eli hallituksen talo tuossa vieressä. Se hyvä puoli näissä lilliputtivaltioissa on, että kaikki on kyllä kävelymatkan päässä. Et kun sä löydät jostain autoparkkipaikkaa ja saat auto sinne, niin siitä sitten vaan tötteröimään ympäri. Esimerkiksi tämän, niin näet kyllä melkein kaikki, mitä Luxemburgilla nähtävä on. Sen verran tietysti kaikkia kiinnostaa hintataso, niin kurkataanpas tätä. Coca-Cola Zero ja sai lasin kaupan päälle. Toki sen lasin täytyy jättää tänne, niin 5.50. Because as a royal don't have that many choices, so tässä on vähän tätä kaupungin tunnelmaa. Kyllä täytyy sanoa, että siisti, verrattain kaunis, hienoa historiaa aika paljon. Paljon kaikenlaista nähtävää, mutta ehkä vaan kuitenkin pariksi päiväksi. Mä en oikein voisi kuvitella enempää mitään löytyvää. Tietysti jos joka terassi käy läpi, niin kai siinä nyt sentään viikon saan kulumaan. Tässä on seuraavaksi koko homman keskus aukio. Kato, S-pankki. Täälläkin on S-pankki näköjään. Keskus aukio löytyypi tästä ja tällaisia kaiken näköisiä tietenkin patsaita ja muita nähtäviä. Niin se hyvä puoli tämmöisessä pikkukylässä tosiaan on, että ne on kaikki lähekkäin toisias täällä vesisuihkut leikittelee kivasti keskenään. Mutta se, että tulisiks mä tänne toista kertaa, niin täytyy sanoa kyllä, että varmaan en. Kyllä yksi kerta tätä riittää. Tässä on paljon niin kuin kivaa ja paljon semmoista hyvää fiilistä, mutta siinä se sitten oikeastaan on. Tää on äkkiä koettu, sanotaan nyt näin. Kiitoksia kaikille, että katsoitte tämän Luxemburg-jakson. Muistakaa ottaa kanava tilaukseen, Jetro tupee. Mennään seuraavaan kohteeseen.